No niin, eihän tarvinnut olla kuin minuutin latauksessa. En tiedä näyttääkseni ihkeen. Tän vittu, kun tää on vähän lyhyt tää johto. Mitäs kun... Onhan mun saatana erilaisia johtoja tuolla. Mä en taisi mitään, mä laitinkin tätä mun lattialle, niin se ei ainakaan pääse putoamaan mistään korkealta. Tääkin on ihme vihreä valo, kun mun näkyy se nyt joka suunnassa. No, tässä on hyvä linssinsuojaus. Tällä nipsautetaan tälleen vaan ja tämänkin mä varmaan laittanut, kun mä oon taas hunningolla. Tässä on muuten stereoääni. Mutta eikä tää sitten sitä olisi salama. Mut jos ei sitä käytä, niin tää nyt kyllä päälläkään. Onko se sitten äänet? Hei, tääkin on vittu joku nappula vielä. Ei nyt, ei tuu yhtään mitään. Tää on varmaan tuo... Puhu itsekseen. Se on hyvä. Tästä tuonne alas. Ei ainakaan tipu korkealta. Töpsen vittu. Onks tää muuten kavaiden päällä? Onks mä höpöttänyt tänne koko ajan? Joo, varmaan on tehnyt itse puheluita. Tai siis jotain. No niin, katsotaas nyt sitten kun... No se... Joo. Näitä on 2-3 minuuttia. Jotain mä tein tolle. Ainakin mä laitoin sen tonne lattialle lataukseen. Tuon, tää pitää laittaa lataukseen nyt. Se on moi, jos tää nyt onnistuu. Täytyy painaa kynnelmeen.